Se kävi niin on aina, kun on Hilteen Maurille. Ai sille? Maurilla se oli housut jalassa. Joo, tällä oli. Mutta eikö Mauri ole just Hilteen Mauri tai jollaista Flightia on? Mutta se oli jotain karsinnoissa niin tuolla Vantaalla silloin, kun oli tää Nyrmäkin hallissa, niin se tosiaan joutui piteleen housuja ja kävi loppuun. Mutta kun siinä meni hyvin vai? Joo, pari vuotta sitten vai? Joo. Tai olet kyllähän siinä meni aina hyvin. Tää on tää yhteispeliä. Mutta kun tämä on oja ja vähän tämmönen Paljon sattuu Pepeillä katot tota. Heti kun se saa hyvemmän ohjaajan, niin kyllä Aika paljon Pepeillä sattunut kämmöä tuolla kun mennään. Se on niin ne hiljaa. hosuu vähän siinä. Musta... Siinä pitää malttaa vaan. Mulla on niin vaikea ohjaa sitä silleen, että jos mulla itsellään se vauhti pysähtyy, tää on semmoinen rata, että tää niin hirveän vauhdin, että sitä ei pitele mikään. On Simma ja Antti Kotkista Telmo pari. 104 Sopsi, 105 Rottoa, 106 Kaili, 175 valmistautuu. Ja tuli ensin mentiin rengas sivusta ja sitten mentiin väärä ratta. Parvella